Pöytävarauksen teet näppärästi meidän nettisivujen kautta, eli alldaykirppis.fi. Valikosta löytyy kohta Varaa pöytä. Täältä löytyy myös ohjeet varauksen tekemiseen vaihe vaiheelta. Sivun ylälaidassa on linkki Varaa myyntipaikka tästä, joka ohjaa sinut meidän Jeemly-järjestelmään. Jos sinulla ei ole tänne tunnuksia entuudestaan, niin aloita tekemällä tämä nopea rekisteröinti. Tähdellä merkityt kentät ovat pakollisia. Etunimi, sukunimi, puhelinnumero. Tilinumero on hyvä syöttää jo tässä kohtaa, niin se varmasti löytyy sieltä sitten siinä kohtaa, kun myyntivoittoja tilitellään. Lopuksi vielä sähköpostiosoite tuplana. Tietosuoja- ja käyttöehdot kannattaa lukasta läpi ennen kuin hyväksyy ne. Käyttäjätunnuksesi ja salasana lähetetään heti sähköpostiosoitteeseen, minkä olet antanut tuossa rekisteröintivaiheessa. Sitten vaan kirjautumaan Jeemly-järjestelmään. Etusivu näyttää tämmöiseltä. Tähän tulee yleisiä tiedotteita, jotka kannattaa lukasta läpi. Ja sitten varauksen tekemiseen. Täältä näet Kirppiksen myymäläkartan, jos haluat miettiä tulevaa myyntipaikkaasi tämän pohjalta. Vihreällä näkyvät paikat ovat vapaita ja punaiset varattuja. Varauksen tekeminen tapahtuu kohdasta Tee uusi varaus. Kuluva päivä näkyy aina tässä ensimmäisenä. Ja paikkanumerot on lueteltu tähän allekkain, ja paikkanumeron perässä näkyy myös paikan kuvaus, eli onko kyseessä normaalikokoinen paikka, iso paikka, pieni paikka vai all-inclusive paikka. Lähdetään nyt varaamaan vaikka paikkaa 25, ja se löytyy tästä. Varaukset pystyy tekemään maksimissaan 7 päivän päähän aiemmin päättyvästä varauksesta. Eli tässä tapauksessa, jos haluaisin aloittaa myynnit vasta muutaman viikon päästä, niin valitsisin esim. Tämän 26 paikan, joka nyt näyttäisi päättyvän myöhemmin. Varataan nyt kuitenkin tämä paikka 25, eli klikkaa aloituspäivämäärää ja siirrytään varaamaan paikka. Maksat aina varausvaiheessa ensimmäisen viikon, jonka jälkeen lisäpäivät veloitetaan suoraan myynneistä päivähinnalla. Tässä kohtaa pystyy ostamaan erillisiä kovahälyjä, jos sellaisia haluaa. Näitä on mahdollista ostaa myös myöhemmin Kirppikseltä. Tarkasta hinta ja siirry maksamaan. Maksu tapahtuu PayTrailin välityksellä verkkopankkimaksuna. Kaikkien kotimaisten pankkien maksupainikkeet löytyvät täältä. Kun paikka on maksettu, tulee varaus näkyviin Jeemlyyn kohtaan omat varaukset. Ja ei muuta kuin hinnoittelun pariin. Siitä erillinen ohjeistus omalla videolla. Kiitos varauksesta!